Moi! Tässä videossa mä puhun siitä, että missä maissa mä olen asunut ja mitä mä olen oppinut niissä maissa asuessa. Tällä kertaa mulla on tämmöinen vähän itsekeskeinen aihe, mutta ehkä mun kokemukset voi olla hyödyllisiä joillekin ihmisille. Kun mä olin 9- tai 10-vuotias, me saatiin viettää kesä Yhdysvalloissa, Amerikassa. Mun äidin ystävä maksoi meidän lentoliput, mikä oli aika uskomaton juttu. Me saatiin myös asua heidän luona. Mä opin, että ihmiset voi olla hyvin anteliaita. Sillä matkalla mä opin myös, että silloin kun he on uimassa, niin amerikkalaiset miehet ei käytä lyhyitä alushousuja, eli munauikkareita. Sen sijaan he käyttää shortseja. Me oltiin jossain vesipuistossa ja mä muistan, kun jotkut teinitytöt osoitteli sormella mun isää ja naureskeli. Mun isä oli siitä vähän vihainen tai ärsyyntynyt. Mä olen huomannut, että lyhyet uimahousut on Yhdysvalloissa suuri riemun aihe. Nykyään myös Suomessa mä sanoisin, että suurin osa miehistä käyttää shortseja, mutta mä en ole katsonut tarkasti. Mä en ole tehnyt tieteellistä tutkimusta tästä aiheesta. Silloin harvoin, kun mä olen uimahallissa, niin mä tarkastelen enemmänkin naisten uima-asuja. Mä en tiedä, onko mun vaimo iloinen, jos hän kuulee tämän, mutta onneksi hän ei yleensä katso mun videoita. Yhdysvalloissa mä opin englannin puhekielen perusteet. Ennen matkaa mä osasin vain joitain sanoja englantia. Siinä perheessä, missä me asuttiin, niin siinä oli melkein samanikäisiä lapsia. Mä puhuin heidän kanssaan aika paljon. Mä muistan, että me katsottiin myös aika paljon piirrettyjä. Aikuisena mä olen oppinut puhumaan muutamaa muutakin vierasta kieltä. Mä uskon, että tämä kokemus auttoi mua ymmärtämään, että meidän pitää myös puhua kieltä. Me voidaan ottaa mallia lapsista. Toisin kuin monet luulee, myös tavalliset aikuiset voi oppia kieltä nopeasti. Kyse ei ole vain siitä, että lasten aivot toimii vähän eri tavalla. He myös tekee erilaisia asioita. Lapset ei suhtaudu pakkomielteisesti kielioppiin. Kieliopilla on kyllä väliä, mutta mä kehitin vasta myöhemmin sitä koulussa. Kielioppia voi omaksua paljon myös luonnollisesti, kun elää elämää kielen kautta. Lapset ei mieti, näytänkö mä fiksulta. He juttelee, leikkii ja katsoo hauskoja juttuja, kuten piirrettyjä. Myös aikuiset voi tehdä oppimisesta hauskaa. James Clear on kirjoittanut Atomic Habits-kirjan. Hän sanoo, että jos haluaa aloittaa jonkun uuden rutiinin, niin on hyvä kysyä itseltä, että miltä tämä näyttäisi, jos tämä olisi hauskaa. Me voidaan miettiä, että mistä me nautitaan ja mitä me tykätään tehdä meidän omalla äidinkielellä. Ja me voidaan tehdä sitä myös kohdekielellä, vaikka se voisi tuntua aluksi vähän vaikealta. Mä muistan, että eräänä päivänä mä väittelin amerikkalaisen lapsen kanssa. Mä sanoin, että Suomi on rikkaampi maa kuin Yhdysvallat. Amerikkalainen lapsi sanoi, että ei, Yhdysvallat on rikkaampi. Tämän jälkeen mä menin sanomaan mun isälle, että toi poika väittää, että Yhdysvallat on rikkaampi maa kuin Suomi. Mun isä sanoi, että hän on oikeassa. Yhdysvallat on rikkaampi. Mä muistan, että mä olin hyvin pettynyt. Mä luulin, että Suomi on paras maa kaikissa asioissa maailmassa. Mun opettaja sanoi aina, että on lottovoitto syntyä Suomeen. Valtion rikkaus ei ole tietenkään ainoa asia, mikä vaikuttaa hyvinvointiin, mutta kyllä sillä on suuri merkitys. Onneksi Suomi on silti suhteellisen vauras maa. Mä sanoisin, että molemmissa maissa on omat hyvät puolensa. Jos sä tunnet nämä molemmat valtiot, niin mitkä on sun mielestä Suomen ja Yhdysvaltain hyvät ja huonot puolet? Kirjoita tuohon alas ihmeessä kommenttia. Myös muut kommentit on hyvin tervetulleita. Niitä on aina hauska lukea.
Seuraavaksi mä voisin kertoa mun vaihto-oppilasvuodesta. Mä olin siis vaihto-oppilaana Uudessa-Seelannissa silloin, kun mä olin 18-vuotias. Kiitos mun vanhemmille siitä. Se oli aika kallis reissu. Mä sain asua siellä pariskunnan luona. Heidän omat lapset oli jo aikuisia. He oli muuttanut jo pois. Niinpä siellä oli tilaa vaihto-oppilaille. Itse asiassa siellä oli samaan aikaan myös toinen vaihto-oppilas. Tässä videossa mä kutsun häntä nimellä T. Tämä vaihto-oppilas T on puoliksi ruotsalainen ja puoliksi kuubalainen. Hän oli asunut monissa maissa jo ennen tätä vaihto-oppilasvuotta ja hänellä oli paljon mielenkiintoisia tarinoita. Mä ihmettelin T:n hyviä sosiaalisia taitoja. Silloin mä en vielä täysin tajunnut, että ne on nimenomaan taitoja, joita voi kehittää. Tai kyllä mä varmasti tiesin, että me voidaan jotenkin muuttua, ainakin vähän. Mutta mä luulen, että mulla oli aika paljon sellainen dualistinen ajattelutapa, että on olemassa siistit, coolit, rennot tyypit ja sitten nolot tyypit tai hermostuneet tyypit tai herkät. Mä varmasti tiesin, että me voidaan jotenkin muuttua ainakin vähän, mutta mä en ymmärtänyt, että kuinka paljon me voidaan kehittyä siinä. Tämä ei ole varmaan harvinaista tuossa iässä, mutta mä uskon, että myös tosi monet aikuiset aliarvioi sitä, että kuinka paljon me voidaan muovata meidän sosiaalisia taitoja, meidän ääntä. Mä uskon, että ääni on niin kuin instrumentti, soitin, jota me voidaan harjoitella ja monet muutkin asiat, vaikka huumorin taju, niin me voidaan aika paljon vaikuttaa siihen. On olemassa kuitenkin niin monenlaista huumoria. Uudessa-Seelannissa mä aloin opiskelemaan espanjaa. Mä otin jonkun espanjan kurssin siellä lukiossa, missä mä opiskelin. Herra T osaa espanjaa ja hän auttoi mua myös siinä. Hän opetti mulle tärkeän lauseen espanjaksi. Más despacio, por favor. Eli voisitko puhua vähän hitaammin? Siitä lauseesta mä jotenkin aloin ymmärtämään, että keskustelu on asia, mitä me voidaan myös ohjata aika paljon. Jos me ei ymmärretä toista, niin meidän ei tarvitse mennä paniikkiin, vaan me voidaan pyytää toista puhumaan hitaammin tai me voidaan sanoa, että voisitko selittää tuon toisin sanoin tai voisitko kirjoittaa tuon tähän paperille. Uudessa-Seelannissa isäntäperheen vanhemmat oli aika erilaisia kuin mun omat vanhemmat. Se oli mulle suuri järkytys, mutta jos muuttaa toiselle puolelle maailmaa, niin ei pitäisi olla kovin yllättävää, että siellä voi olla vähän erilaisia ihmisiä, varsinkin jos asuu pienessä kaupungissa. Vaikka myös siinä pienessä kaupungissa oli kyllä hyvin monenlaisia ihmisiä tietenkin. Olisi varmasti auttanut, jos mä olisin lukenut jonkun kirjan, jossa vaihto-oppilaat kertoo heidän kokemuksista ja heidän haasteista. Tai jos mä olisin kuunnellut joidenkin haastatteluja. Mutta oli arvokas kokemus tutustua erilaiseen perheeseen. Oli mielenkiintoista tutustua myös Uuden-Seelannin luontoon. Siellä on joitain aika ainutlaatuisia juttuja. Ensimmäiset ihmiset saapui sinne vasta vähän yli 700 vuotta sitten. Se on mun mielestä aika yllättävää, koska Uuden-Seelannin pääsaaret on kuitenkin aika isoja. Toisaalta ne on aika syrjässä myös. Ehkä sinne muutti jo ennen 1300-lukua muutama ihmistä, mutta ei tarpeeksi, että he olisi voineet pitää yllä väestöä. Jos ihmisiä on liian vähän, niin sisäsiittoisuus voi tuhota yhteiskunnan. Joka tapauksessa ennen kuin ihmiset saapui sinne Uuteen-Seelantiin, niin siellä ei ollut muita nisäkkäitä kuin lepakoita ja rannikoilla hylkeitä. Siellä ei ollut isoja petoja. Niinpä linnut sai elää hyvin rauhassa. Monet linnuista menetti lentokykynsä. Uudessa-Seelannissa elää yhä maailman ainoa
lentokyvytön papukaijalaji. Se oli vähällä kuolla sukupuuttoon, mutta nykyään niitä on kohtuullinen määrä. Uudessa-Seelannissa oli myös lentokyvytön lintulaji, joka osasi laulaa. Valitettavasti kissat ja muut pedot söi ne kaikki. Eli tämä laji kuoli sukupuuttoon. Kerro muuten kommenteissa, että missä maissa sä olet asunut ja mitä sä opit niissä maissa. Kuten ehkä tiedät, Uudessa-Seelannissa on myös alkuperäiskansa nimeltään maorit. Osa heistä puhuu yhä maorin kieltä. Myös valkoiset käyttää joitain maorin kielen sanoja. Uuden-Seelannin rugbyjoukkue tekee maorien hakatanssin ennen otteluita. Sekä joukkueen maorit että eurooppalaistaustaiset tekee sen yhdessä. Myös meille opetettiin lukiossa hakatanssi. Meidän koululla oli oma hakatanssi. Nyt kun mä ajattelen asiaa, niin olisi ollut mielenkiintoista tutustua enemmän maorien kulttuuriin. Siellä missä mä asuin, niin sillä alueella ei ollut paljon maoreja. Mä vietin melkein mun koko vaihto-oppilasvuoden Eteläsaarella, aika lähellä Dunedin nimistä kaupunkia. Tai englanniksi se äännetään Dunedin, jos mä osaan ääntää sen oikein. Mä tapasin Uudessa-Seelannissa monenlaisia ihmisiä. Suurin osa oli hyvin vieraanvaraisia ja ystävällisiä. Mä muistan, että mä nauroin, kun joku luuli, että Suomi on joku paikka Yhdysvalloissa. Nyt mua hävettää se, että mä suhtauduin siihen niin ylimielisesti nauraen. Onko yllättävää, että joku ei tiedä, missä pieni on, varsinkin jos hän asuu toisella puolella maailmaa? Mä olen aina ollut kiinnostunut maantiedosta. Mä olen aina rakastanut karttoja, mutta kaikilla ihmisillä ei ole tällaista taustaa. Myös mun perheessä puhuttiin muista maista ja mulla on aika monia sukulaisia, jotka on asuneet ulkomailla. Euroopassa se on aika helppoa asua toisessa maassa välillä. Mutta niin se ei ole kovin kiva juttu nauraa toisten kysymyksille ja kommenteille. Ihmiset ei tykkää siitä, että heitä tuomitaan. Kaikilla on omat vahvuutensa ja me voidaan oppia muiden vahvuuksista myös, jos me osataan kuunnella muita ja jos me osataan kysyä heiltä hyviä kysymyksiä. Mä olen asunut ja matkustanut myös muutamassa muussa maassa. Mä teen todennäköisesti jossain vaiheessa myös toisen videon, missä mä kerron, mitä mä opin näissä maissa. Mutta ei tehdä tästä videosta liian pitkää. Jos tämä video olisi sulle hyödyllinen, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä sun verkostoissa ja sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Nähdään taas. Moi moi!